Se olisi päivää kaikille ja oikein railakasta sunnuntaita kaikille ja sellaista tähän sunnuntaihin tossa. Ja joo, nyt vasta 56 minuuttia vasta tulee aamuvideo aikaisemmin. En kerinnyt laittamaan heti aamusta aamuvideota, kun kuvasin videon, mutta se jäi. En saanut aamuvideota heti laitettua linjoille, kun siinä kestää se tietyn aika, kun se laitetaan sinne tupeen se video ja... Tai ei, kun tietokoneelle se laitetaan se video ensiksi ja sitten se pitää laittaa sinne YouTubeen, niin en heti vielä kerinnyt laittamaan aamuvideota. Ja näin hyvää päivää kaikille. Kello on kohta yksi. Se on kohta 10:50 tulee kello. En saanut vielä aamuvideoa laitettua, vaikka te odotatte, että koska tulee aamuvideo, mutta kun en kerinyt laittamaan tossa. Mä kävin heittämässä nyt makaronit ja pannaria tossa, pannarin tossa. Kävin viemässä ja sitten mä en kuvannut videoa, mä söin tossa ennen kuin mä lähdin käymään, niin mä söin ton kolmella munalla ja sitten tuollaista niin kuin ohutta kalkkuna leikettä siihen sen päälle ja se oli siinä. En ottanut edes leipääkään, ei edes juustoa ollut nyt, ei ollut juustopuuroa, vaan se oli munapuuro tuolla. Tällä näin, tällaista mä laitoin siihen puuron päälle sitten ja sitten ääntä kohtiin ja... Näin. Näin. Kävin tuossa vähän... Ja joku kysyi, että miksi et kerinyt laittaa aamuun. Mulla oli kauhean kiire, että mä kävin tuossa viemässä ne pois ja... Kävin vähän leikkimässä käpyjen etsintä. Eli piilotetaan käpyjä ja sitten etsitään käpyjä. Niin kävin leikkimässä pikkusen tuossa. Tai ei siitä sen enempää. Näin, sen takia sit se jäi se aamu, kun mä laitoin sen sillä, että mä katsoin, että yli 20 minuuttia video tulee tietokoneelle ja mä lähdin ja äsken tulin kotiin. Enkä kerkinyt sitten laittaa, kun ei ollut kukaan videoa laittamassa saman tien niin kuin tupeen. Kun mulla ei ole sitä nykyään enää, että kun video on editissä, niin mä sitten saman tien, kun se on katsottu valmiiksi ja renderöity, ja että mä laitan saman tien siitä tupeen, että se lähti saman tien siitä menemään jo painottaa YouTubea kohti. Vaan se pitää ensiksi muuttaa tietokoneelle MPG4 muotoon tietokoneelle ensiksi. Ja sitten kun se ottaa sen oman aikansa, kun se muuttaa, mä näen pikkuruudusta, kun se muuttaa sitä. Ja sitten se toi VL-playeri, sitten se videoiden katseluohjelma näyttää sen videon valmiina sulle, minkälainen se on valmis video. Sitten mä menen YouTubeen sinne, että lataan video, sitten mä lataan videon, laitan sinne... nimen, speksit, kaikki valmiiksi ja laitan lataukseen ja sitten se lähtee vasta se video tulemaan. Niin meikäläinen ei ollut kotona laittamassa videota ja kello on nyt kohta 1. Näin. Että sen takia se aamuvideo tulee vähän myöhässä. Että jos joku ihmettelee, miksi aamuvideo tulee päivällä? Etkä laittaa aikaisemmin? No kun ei saanut laitettua aikaisemmin, turha napistaa siitä, että aamuvideo tulee myöhässä. Joo, ei ollut muuta kuin sellaista. Ja ihan kiitos lahjoittaneelle lippiksestä. Ihan loistava juttu. Onko tämä välttämätön, että pitää olla nämä tarrat vielä? Onko se välttämätöntä näissä lippiksissä, että näissä pitää olla nämä tarrat vielä? Tämä tarra vielä tässä lippiksessä, tämä tarra vielä tässä päällä. Vai otetaanko noi tarrat pois? Ihan loistava lippis on. Näin. Siitä on aikaa jonkun verran, kun mä rupesin, en ole käyttänyt paljon mitään, en ole lippiksiä käyttänyt. Mulla oli se yksi vaihe oli, kun mä en käyttänyt lippiksiä ollenkaan. Ja mulla on täällä, missähän se täällä mun lippisko... Oi! Suotana! Hitto, kun mä menisin ottaa noi lippikset tuolta, niin... Meinasin ottaa noi lippiskorin tuolta, että mä otan lippiskorin tosta, niin eiköhän noi talvipipot hyökkää päälle, jos mä kosken tohon, niin toi tulee syliin tuolta. Niin se tässä vähän niinku rupes
rupesi vähän niin kuin ärsyttämään, että jos mä teen toisen ratkaisun, niin sitten joku toinen taho tulee sitä päälle, jos mä menen koskeen, niin se lähtee. Mä en voi mennä koskemaan lippalakki kasaani nyt sillä, että nyt mä sain ton lippalakin, mutta no niin, täällä tulee kaikki syliin, saatanasti tulee syliin. Kaikki tulee niin kuin melkein syliin niin pirusti, kun mun piti yksi lippi, jos mä löydän sen täältä, niin näyttää teille. Vai onko se heitetty jo? Toivottavasti sitä lippistä ei ole heitetty menemään. Toivottavasti sitä ei olisi heitetty menemään. Ei tota mörkölakkia. Ei tätäkään. Mun täytyisi kaivaa se, että onkohan se heitetty, kun menee. Toivottavasti ei. Mulla on kaksi parasta lakkia hukassa. Mulla on Skoda-liippis hukassa. Skoda-autoliippis on nyt jossakin huitsin kuulessa. Mun kunnon Skoda-liippis, vaikka mä en ole Skoda-auto. En ole Skoda-ihmisiä, mutta silti kun se on niin legendaarinen juttu sen lippiksen suhteen, niin sen takia se on säästetty, kun sen lippiksen tarina on niin huikee, niin se on sen takia säästetty se lippis. Ja sitten mulla on jossakin täällä on, mutta tässä kasassa sitä nyt piru sitä ei tässä kasassa sitä ei piru ole nytte. Sitä Naikin kunnon Niken kunnon lippistä, vanhaa lippistä, mikä on vuodelta. Olisiko se, mitähän mä sanoisin, miltä vuodelta se voisi olla? Kyllä se 2000-luvun tai 90-luvun luona se lippis on. Lippis on jostakin 90-luvulta 2000. Voisi olla sieltä silloin kun niitä Niken lippiksiä sai, niin mä en pysty näyttämään teille sitä lippistä nytten. Mutta se on kyllä huikea se, ja sitten mun on toi Skoda-lippis jossakin. Kun Skoda-lippiksen tarina on semmoinen, että minä yläasteella olin Tsekeissä, ja minulla oli Adidas-lippis ja Adidas-verkkahousut ja semmoinen verkka-asu, mutta sitä verkka-asusta ei ole enää tietoakaan, missä se nyt painottaa menemään. Ja lippiksen tarina on sellainen, että minä olin Tsekeissä ja sitten kun Suomi hävisi maailman mestaruuden Tsekeille, niin sitten siellä sen talon nurkalla joku nuori huuteli Adidasta uskomattomasti, se vaan huusi. Se luusi aika lailla sitä Adidasta. Mä ihmetin, että miksi joku nuori huutaa Adidas. Niin pirusti se huutaa sitä. Sitten kun se huutaa sitä, niin sitten minä menen sen luokse. Ja sitten se näyttää, että hei. Näin, että näyttää lippistä päässä, että hei, tämä lippis, mikä hänen päässä on, ja sitten minun lippis, että vaihto. Niin sitten mä tein vaihdon, että minä annan Adidas-lippiksen sille ja se antaa Skoda-lippiksen minulle. Ja mä laitoin sen heti muovipussiin ja pakkaseen. Ja se oli pakkasessa jonkun aikaa, ihan pakkasessa muovipussissa. Ja sitä, niin kun sillä pystytään yleensä tappamaan bakteerit. Että laitetaan muovipussissa pakkaseen, niin ei se lippis jäädy, mutta se pussi jäätyy jotenkin, että se tappaisi ne bakteerit. Niin siitä vähän muutkin ihmettivät, mitä hittoa mä menin tekemään, että mä annoin hyvän Adidas-lippiksen hänelle, joka halusi Adidasta. Ja se oli niin, sen näki sen naamasta, kuinka se oli iloinen ja tyytyväinen siihen, että se sai Adidas-lippiksen. Niin se oli mulle just semmoinen, että se sai sen lippiksen, se oli sille oikein hyvä. Mulla ei ollut mitään väliä lippiksestä, kun mä sitä itse maksanut mitään, kun koulu maksoi sen lippiksen, niin mun ei tarvinnut siitä huolehtia mitään, kun mä sain ilmaisen lippiksen, niin voin antaa sen pois sellaiselle, joka tulee iloiseksi siitä. Näin, sen tarina on sellainen, ja se on nyt jossakin, ja sit se Niken lippis on 90-luvun, voi olla sieltä 90, olisiko yli 90-luvun lippis mulla jossakin, ja se on vielä tänäkin päivänä hyvässä kunnossa. Sen lippiksessä on ne takakiinnitykset, ne semmoset. Onko tässä lippiksessä just sellaiset, mitä mä näyttäisin teille? On! Siinä Adidaksen
Naikin kunnollisessa lippiksessä on tämmöiset kiinnikkeet, nämä muovit, tällaiset, nämä muovihässäkät. Niin muovi ei ole tähänkään päivään asti hapertunut, se muovi ei ole mennyt miksikään. Se muovi, kun se on tehty semmoiseksi muoviksi, että se muovi kestää. Se muovi kestää, niin kuin sanottuna isältä pojalle. Mutta jos tänä päivänä tehtäisiin lippis, niin toi lippiksen ikä ei ole. Lippiksen ikä ei pääse yli 10 vuotta. Ei millään lippiksen ikä pääse yli 10 vuotta. Se lippiksen ikä voi suurin piirtein olla vuoden tai kaksi, kun sitä käytetään, niin se voi olla se 2 vuotta vähintään, ja sit se on entinen lippis, täytyy hommata uusi, kun se muovi siitä, muovi on niin heikkolaatusta. Muovi on niin heikkolaatusta. Mutta joo. Mitäs kummempaa? Ei tässä sen kummempaa, niin mä hörppin aamukahvia ja, tai päiväkahvia hörpin tässä ja katon, että rupeanko mä pelaan vai lähdenkö mä ulkoilemaan vai mitä tässä touhuttaisi tossa. Ja VR-lasi, mä ihmettelin, että miksi toi VR-lasi mulle toitottaa koko ajan, että laita USB, ja mä ihmettelin sitä, rupesin katteleen tästä netistä, että miksi se tekee sellaista, että USB-juttu, joku USB. Niin mulla oli johdot PS5 konsolin takana, johdot oli väärin, ja sit kun mä laitoin ne oikein, niin kuvahan tuli heti, kun salama kirkkaana taivaalta tuli kuvat näppärästi, ja pelittään kuin on the road. Mutta kun en pystynyt pelistriimaan, niin en pystynyt pelistriimaan. Mutta ei tässä sen ihmeempää, niin nautitaan sunnuntaista ja ei muuta kuin oikein päivän jatkoa teille kaikille. Ja oikein rauhaisaa ja leppoisaa sunnuntaa, että pitäkää toisistanne huolta ja kaksin aina kauniimpia näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Koittakaa kestää, vaikka video tulee vähän myöhässä, niin ei se mitään. Näillä mennään, näihin kuviin ja tunnelmiin. Video tulee. 44 minuutin päästä on video aamuinen sellainen. Mut nyt ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Ja oikein rauhaisaa sunnuntai jatkoa kaikille ja näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitos.